menee. Onpa sykkyyrällä piuhat. Tulepas sieltä. No niin. Liveet vaan tärähti käyntiin. Oi, kun äänet kiertää ihan väärät. Tällähän on ihan väärät äänikanavatkin päällä. No nyt. Joko se nyt kuulostaa sille, että... Hyvä. No niin, nyt minulla meni kuva. Eipäs mennytkö, minä päivitän tuon ikkunan. Joo. Jatketaan tuota. Kirpyä. Katsotaan, miten pitkälle päästään. Se jäi vähän... Hetkinen, nyt tämä aukesi ihan väärin. Väärin päin. No nyt. Nytkö löytyy oikein? No niin, sieltähän se lähti. Ja äänikin tulee kanava. Kyllä, nyt tulee kanava. Hyvä. Sitten kun vielä murjastetaan tuo... Hoppista keikka, video lähtee. Oh. No niin. Sieltä lähti. Mä en asia livistä. Oh. Missäs tässä oli tuota, onko tässä se? On. Tallennuskin on kohdilla. Hei, nyt on ohjaimen piuha. Kyllä minun ohjaimeni ovat piuhallisia. Pikkusen oli sykkyrällä. Tai silleen punoksella. Tuosta. Puustana pistelää. Joo. Noniin, elikkä tuota. Jäättiin, niin joo, Milky Way Visessin pitäis päästä. Elikkä tämä on käyty läpi ja nämä kaksi oli käyty läpi. Niin se oli tähän. Elikkä tämä ei oo käyty, eikä Kormet Race. Eikä näitä pikkupelejä, en muista pitikö näitä käydä, mutta... Miksi ei käy vaan nuo pikkupelit kanssa? Hetkinen, minä saadaan tuo esikatseluikkunan näin päin. Yes, hyvä. Tuosta hetkinen, kun starttia kumpain. Pay attention to the power cage. And watch the pendulum. Vaikka ykkösleveltä. Ai niin joo, tää oli tämä. Tähän annetta tuo toinen tähtäin. Okei. Okay. Se välähtää tuolle, että se olisi ihan niin kuin optimaalis. No niin, ihan heittämällä mun. Sitten ottaa tietokone tähtäin. No niin, siellä tuli jo särki. Ui, miten lähellä taas. Käypi. Yes, täsmälle. Ja ihan meni tuo bonus pikkusen. Tai kova. Pikkusen syvemmä. Tämä sen murjas se kovasti. Mutta ei silti tuon syvemmälle menee. Hommatkaa muuten tuolla yleensä on kaksi Marioa. Ja ilmeisesti tämän mittarin takana on toinen Luigi. Oi vittiä kun liian aikasi. Aika lähelle. Mutta... Hyvä, riittää varmasti. Joo, kyllä. 183, 189, joo oli maksin. Siis tätä niinku vielä pidemmälle palata, vaan joko se riittis. Olikohan näitä edes pakko? Tää oli semmonen joo. Paina nappia, eli reaktiopeli, heti kun näkyy huutomerkki, niin... Tää oli vaikea, muistan. No, Pekingerillä saattaa olla ehkä helppo. Kato heti jo, hidas 17. Se pitää välittömästi, tuo kyltti laskee sen ajan, sitten pitää jääpi, kun ei sitten ihan... Rrkele. Nyt mä olin jo vähän liian. 18. Se vaan pitenee tuo aika. Se on tuo reaktioaika. Reaktioaika, sitä ei saa hirveesti petrattu.
Oi, 10. Varmaan paras. Ei varmaan ikinä mennyt alle 15. Oh no. Ei. Tätä myös tarkoitin. Mä en muista, että tosta Didistä en oo ikinä päässyt pitemmälle, mutta siellä onkin Meta Knight vielä lopussa, joo. Tai ei siis tiedä miten pitkälle, on varmaan vielä enemmänkin. Top time 10. En tiedä, tää on liian kova peli mulle tämä. No mutta semmosia oli nuo minipelit. Sitten Gourmet Race. Legendaarinen Gourmet Race. Riittiköhän pelkästään tämä vai? Pitiköhän sittenkin ottaa se kaivos. Kaivoshomma. Ei tarvi selittää. Syöpi vaan ja ekana maali. Kuka on kerännyt eniten ruokkaa ja pääsee ekana maali voittaa. Joo, pisteet. Niin. Hyvälle näyttää, pisteitä vaan, pisteitä. Minä tuu sieltä. Ei. Ei. Minä. Oi vitja. Siinä on ollut maksimitomaatti. Siitä on sanonut. Eläpä jää senkin. Siinä on ylhäällä vielä. Ei. Oi vitja. Okei, se pääsi nopeammin, mutta 30 pistettä. Niin. Mä ohlasin tossa, kun jään tota maksimitomaattia miettimään, että... Oi, oi! No no! Miks tää ei voi hypätä? Mikähän tässä hyppynopissa nyt oikein on? Ui jumalaut! Siitä veti hyvät pistet. Itse kun tämä haluu tohon seinän lysähtää kyllä. Pelasti vielä pisteitä tosta maksimitomaatista. Tähän pitää jumalata keskittyä. Viivit ja tosta olisi voinut kyllä ottaa linnun. No, mene, perkele! Hori oppia! No helvetti, kun tähän elää ihan elää. Mikä tässä ohjaimessa, kun tässä on vikaa, vaikka tuliko tähän ohjelman joku häiriö nyt? Tää seilla ihan helvetti. No, ku... No perkelettäkö? No siitä olisi voinut kyllä maksimitomaatinkin nykäistä, mutta... Se nyt jäi! Mene, hyvä! Siitä vaan, go! Hyvä, yes! Huhu! Jee! Yeah. Kyllä se ruokavaari jatkas. Hyvä. Se on suoritettu. Kourse 9999. Ja... No joo, se pitää tämäkin vetää. Ei muuta kuin... Reissuun. Tämähän muistaakseni oli aika pitkä homma. Tässä on hirveän paljon näitä eri aarrearkkuja. Niitä pitää kerätä ja niillä sopii sitten pisteitä. Harvinaisempi arkku, niin sitä enemmän pisteitä. Jos paistinpannusta nyt ei ehkä saakku jonkun kympi. Mut sit jos löytyy joku jing-jangi tai mitä näitä on eri vuodeaikojen logoja, jos löytyy, niin niistä saa joku 2 miljoonaa, kun sai pisteitä ihan. Tässä joku. No joo, kultamitali 10 tonne.
Se nyt oli tossa ihan vaan näytillä. Hokaako, että miten tää peliä pelaat? Tässä se lintu olisi kyllä käteen. Tuolla on jotakin. Joi. Mitäs siellä? No, tonnin kultakolikko. Äsken oli mitallia, yli 10 tonni. Joo, ui. Rokot, tässä taittaa olla. Kuoppi ainakin aukasta. Sen vähän mitä tosta muistin, niin tässä saattoi joku este olla tuossa ylemmässä. Onhan Belmontin vippi. Hyvä, nyt siinä on rokotin livahtimassa tuota exit. Joo, siellä on ollut laavasta. No. Otetaan nyt kameli mukaan. Hei, sinun lintu. Ei. Miks sä teet tän mulle Knuckle Joe? Knuckle Joe! Yes, tänne sitä. Birdie. Ei! Perkele. Oi! Mitäs täällä oli? Niin, tossa on jo niinku 200 tonnia. Kohkö on. Se on vähän enemmän. Vähän enemmän kuin tommonen ihan joku aivan risa. No no. Tuon vain alas. En halua taistella. Mahdollisimman vähällä huiskimisella, jos vaan menisi. Musta olikohan tässä joku ihan niinku määrä, että mitenkä paljon näitä aarteita piti kerätä. Vai pitikö vaan tää mennä läpi? Elikkä tän ilmeisesti pystyis menemään ihan semmosena niinku... Käyt vaan kahtelemassa paikkoja ja se on läpi. Koska jotkut aartet on semmosissa paikoissa, että oksat helvetti. Doodi! Ai kun tää on varmaan oikoreet. Kun tän pystyy menemään ees takaisin tämän saman reitin. Paitsi ensimmäisellä kerralla pitää avata se portti, mikä oli alussa ne kaksi kiviä. Oh, tässä on. Voisko mennä sieltä, jumalauta, kun mä olisin halunnut, että tää syöksys. Nyt kun tää ei syöksy, niin tuo kaveri... No ei sentään polkenut tohon. Hyvä. Nyt tää tuo kaveri, jos polkee tohon, niin se on goodbye tolle aarearkulle. Hyvä, ja nyt mun pitää mennä vaan sinne ja sille oikein varovasti. Hyvä! Yes! Juuri tämä, että... Yy, saakin. Juuri tämä, että mahdollisimman näitä isoja aarteita mielellä vaikka muutaman mukaan. Sitten ei ole niin merkitystä. Aha, siihen pitää olla kyky. Sitten ei ole merkitystä noilla... Jumalauta! Sitten ei ole merkitystä noilla... Ei, kootappa nyt sanoa vaikka sanapäivässä. Kyllä. Sitten niillä pienillä aartella ei ole merkitystä, koska saa pidetä isoja. No niin. Ja joo, joku varpunen iho. Oho, sehän oli hyvä. Hei, sustahan hyötyy. Paitsi että... Mitäs nyt? Ei mitään. Ei, se palaa kerrallaan sitten. Kaveri pomppii aivan. Tää ei vaan niinku... Just tää kun ei mitään kykyä, niin sit on kiva tälleen mennä tälle. Kiva! Siellä oli Ara. Etsiko Candy! Ei sano mitään, mitä toi on. Syötän karkki. Hei, nyt joku kyky ihan oikein. Tuolla on tuo... Oi, saat! Unohi, että vastassa on Nalle. Oh.
Ai jaa, ton Nallekin saas tolleen huitastuu. Hei, itse asiassa... Hän eipä näitä saa alaspäin ammuttu, niin eipä se oo mitään merkitystä. Olisin vain halunnut arkun... Jaa, tänne päin asiaa kyllä. Paitsi... Jaa, kykyjä. Kyvyt on kyllä nyt. Hei, siellä. Lyöpikö tämä alaspäin? Lyö. Hyvä. Perkele Nalle. Viimeinen. No. No. Hyppää niin reilusti, että... Mitä siellä oli? No joo, Screwball. Samuksen perimmätä. Yhele. Ei, kun nyt piti mennä tuolta. Ja taas on. Karhu ees. Täältä. Noni, safka, hyvä. Jaha, mikä turpaan ois tulossa näköjään. Siitä, ota. Mitä? Hehe, pitää tuolta vielä käydä. Ohoho, jaha. Ja sieltä joku. Joku sirpula iholla. Hei, pommeja sais. Ja tarviskohan sitä pommia. Zebra mask. Noni, heti löytyy niinku rahaa arvosta. Varaa. Please, mene sinne reikään. Menkää ten reikään. Mitäs sitten? Onko tässä joku vastusvälis? Toivottavasti ei. No, tässä on. Tässä joku vastusvälis. Tästä on lattia hajottu. Hyvä. Hattu pois. Hamarattila. En muista, että oliko tässä niitä salareita, että piti sillä tällä huiski. No joo, kiitos. Ei tänne. Pitikö tällä huiskia? Ha. Niinku niitä, mitä niitä on niitä. Nuijan paikka ja semmonen tappi, mikä lyypä ja Starstone. Ihan suolarahoja. Oh. Ei sinne. Mene. Tyhmä sokkelo. Oi. Mitäs täällä on? Sähköä. Eikö tuonne alas jotakin? Onko tää on tämmönen sokkelo? Mene sinne, mene tänne. Hei, otappa siitä. Baby! Smirror. Täällähän on raho! No jaa. En ihan hakemisen arvona ollut. Ei olisi paljon haitannut, jos olisi missannuttu. Ei paljon peilit auttanut. Vasarasta pää. Hei, otahan... Aina kun HP on tää. Otti silti! Nämähän ne on ärsyttäviä vekot. Joo, tähän olisi pitänyt kutteri olla. Kui vitsi, kun nää aina vaihtelee näitä. Mä nyt oletin, että... No, ei se mitään, vaikka sieltä ei ole tämän jäppä. Jaha! Helvetti. Sehän nyt helvetti. Ei. Paras pois. Taas tämmönen. Roska. Millähän minä näitä leikkaisin? Kopii vähän kopiskillikki. Eiku ei vienykkä. Tos kiva jolta on vastukselta viettu kykyyn. Oho. Mitään ei tapahtunut. Hei!
vei se kuitenkin sen vaan. No perä. Paras vei varkaan kyvyn. Saako tällä tavalla? Menis nää kuuset. Ei näköis. Ei paljon leikkele peilinpala. No sinne jää yksi vaan. Laitetaan nyt sen miehen. Se on sen verran tuttavallisempi. Aha. Mikäs? Aa. Huikala. Eikö ei tää huikala, kun mikä tää? Ei oo huikala vaan on. No, mikä se nyt on? Millä eläimellä on ominaisesti tommonen puinen piippusuus? Se valas. Hienoa 3D-tä, kun eteenpäin tulee. Ei! Kyllä se äkkiä on tuota skilliä heittämässä hukka. No. Heti otti turpaa, vaikka parantu. Ei! No hei. Mä kerkkin reagoja, kun... Kaveri kuolee vieressä. Posttraumaattinen kirri. Mene kuus! Plumps. Ehkä edes maksimitomaattia anneta. Ai niin, näissä kenttien välissä oli aina tämä. Pääs huristelemaan. Driftailemaan vähän kiskoin. Erinomainen tauko juo kahvia. Niin joo, tässä on tää tämmönen. Tämäkö se nyt on se hubi? Hubi sitten tässä. Eiku ei se tässä vielä ollut. Se jossa oli, missä niitä ovia oli hirveästi. Niin joo, tätä voi käyttää vedet. Time. Mutta täällä alempana piti olla lisää. Joo, no niin. Todellinen aare. 120 tonttua. Ja lisääri. Ja taas näitä... Ui! Hyvin lääkittyjä kasveja. No joo, tässä se oli se... No, onpas vaikea. Joo, tässä oli se hubi. Tossa on toi tallennuspaikka ja sitten on näitä ovia. En mä ota vielä tomaattia. Tallennetaan vaan. Mihinkähän suuntaan sitä sitten kannattais lähteä, kun en muista veikö näistä eteenpäin sitten joku. Otetaan tätä oikein. Lähetään täältäpäin. Ui helvetti, täällä on jotain varrakka. Oi oi! Ah! No! Äkkiä ylös. Se arkku olisi muutenkaan ilmestynyt. Kyllä niinku kaverin tarve on taas vähän kriittinen, sieltä tulee rengas iholta. Muuten olisi kiva, jos ei näitä varkkaita olisi. No menee, helvi. Tuonne jää muuten arkku. Mut siellä on myös jotain varasta. Niin. No, miten voi olla, että ei oo mitään, millä hyökätä kirpillä? Ai niin, olisin mä tietysti voinut sen tonton tehdä, että olisin ilmaa ottanut sillä tavalla. Kannat käy. 41 tonni kuitenkin. Kyllä sen. Yli 10 tonnin menevät. No jossain vaiheessa menee siihen, että 50 tonnia. Itse nyt tulee tähän. Kameili. Ihan sen takia, että kun niitä varkkata pyörii tässä. Ei helvetti. No siitä ois saanut toisen. Tipuppa uudestaan sen.
No niin, ja heti on varas iholle. No emme tällä renkkalla kyllä tee mitään. Sie. No, otetaan renkat sitten. Hei, tuollahan myös arvo. Död. Pommi, mikä ei räjähty. Menen! Summerkarkkirpy. Mitenköhän tonne pääs? Se on joku salari. Salarin paikka. Tässäkin näyttää niinku oistakin, mutta... ei oo. Ihme paljon tämmösiä umpipolkuja. Ei ollut mitään. Katon, että olisiko tuo ollut. Eipä ollut, eipä ollut. Hei, siellä on muuten maksi miinus tomaattiinus. Vips. Jaha, täällä on taas tämmönen hauska reitti. Kun sen tulee! Ai ai! No ei, tuo rengashomma ei paljon haittaa, mutta tuo miekka kyllä on ikävä, jos hävii. Hohoho, 500 tonni! Truth mirror! Tottuen peili. Onkaan lätkästy lappu, että tähän kun katso, niin... tähän katsova on aasi. Tämä on tottuen peili, uskon jo. Ei oo tälläkään mitään ovia, eikö on? Ihan oikee oven näköinen. Ei ollut salaa. Jaa, että tuota vastus! Oiskohan tuo... no se päätä menneetä tomaatti kuitenkin. Voiko et kaveri nyt hyppää? Oi. Oi, pahoittelen vähän. Lunssan tynkää, vaikka on melkein keväinen keli. Haa! Ai tämä vastus. Oi, parasolli olisi ollut hyvä. No. Oi. Jee. Helppo. Kaveri osas hypää. Kunnon vuoro. Vuoropeli. Tällä joo. Superan. Mä en osaa jo lyyvä pikkus. Nyt kyllä mennee tuo. En ruppe pelastamaan, kun on kuitenkin tämä lintu. Beauty points. Honesty points. Tenderness points. Liha on mureutettu 2 pistettä. Skippaantukohan tässä nyt se koko alue muuten? Että jos mä oon pitänytkin aloittaa vasemmalta. No, ei sillä nyt on niin merkitystä. Niin hyviä aarteita löytyy, että ei harmita. Tuossa on hyvä vaan, koska me halusin enemmän palata sitä Milky Way Wishesia kuin tätä. Hei, siellä on muuten... onko tallennuspaikka? Ei ollut. On vähän erikoisempi paikka.
sanottu, että joo, ei sentään ollut. Ui, täällähän on. Täällähän ottaa ihan, oi, täällähän on piikkejä katossa. Mitä helvettiä? Vaikea reitti. Tutsmask. Mikäs holovi tää? Täällä käy. No elää hyppä sit. Aatellu hypätä kun tuonne piikkeille tää suu. Aa, täällä ajoo alattialta. Jokahan paikka on täällä. Siinä ois... Mä pääsen. Ja tässä kanssa. Musta jotenkin tuntuu, että tuo on tuo jojottaja on niinku siihen vastaus. Kuitenkin heittää aika pitkälle tuon. No niinpä tietysti. Oho! Tähän on... Jaha! Lintu lähti! No niin. Päässyt toistakin kautta just tuolla jojolla se, että... Riisi! Riisikulon takia! Ai, sitä luulin, että se on jotenkin niinku tärkeä, mutta ehkä olla. Mitä? Täällä on nyt jotta erikoisvastuksia. Elää peli! Elämät! Mun jojo tempas pois. Annapas tänne se nyt. Malauta, kun mä en pääsen lyömäänkä. Mitä sinä huiskit? Jumeen, Chicago. Ovesta kiitos. Ajattelin, että en koske tuohon, mutta... Joo, nää oli niitä vuoden aikoja. Oi, jumalauta! Mitä sä lintu menit tekemään? Ei se mitään, toivottavasti tuo nyt tallentu tuo. Eiköhän tuo tallentunut. En muista tota määrää, mikä tässä oli. Täällä on jotain vaka-asioita. No good. Hei, ninja. Oho. Poika häippää. Taisi olla ninja. Tähän on ihan tämmösiä ihme. Ruokka on välillä ja tuolla on jatko. Epä ollut. Ota äkkiä. Hyvä, riittää. Startriara, nyt let's go. No. Oi. Siellä oli demoni. Oi, ja siellä on Max. Perkele kun. Kannatti ottaa maksimitomaatti. Se oli häneissä satana löi enemmän kuin mitä oli tullessa taopen. Ei helvetti. Se oli oikein niinku reilu. Hei, paras oli. Pips. Ei, etkä suunnittele lyömistä. Saat vaan siitä päivän varjosta. Jaha, täällä tulee nuts to the face. Elikkä pähkinätä pää. Siihen se ninja nyt yhtä sitten telosti. Hirveesti on hyötynyt näitä kavereita, tietysti välillä on... Ai niinku tulla saatteen varrella pääsee alipuolella. Oi. Tää on kätevä. Noon. Riittävä.
On muuten kestävää päivänvarjo. Oi, jumala, tulee tuota tankkeja jopa nosta. Mennä. Pois. Niin joo, ei kun se tois tähän tuo... Se äskönen. Joo. Tosi, mitenkäs tää nyt olevina oikas sitten, kun... Paitsi, niin jos tuo lyöpi tuohon pommiin, niin sit se on siinä tuo. Se on niin hölmä vastus, että siihen... Oi vitsi, kun haluus tuon sateenvarjon, mutta haluus kyllä tämänkin. No, tuo nyt on avattu ja tiedätte, että tuosta ei tule mitään. Nyt tuli se arku, joo. Onko lisää elämää, kun tulis kaikki jossain. No mut siis tää oli ihan hukka. Siis tänne päin kun tuli, niin tässä on taas nää. Toinen vaan sateenvarjo. Sateenvarjo kourassa, siis mitä täällä tapahtuu, kun kaikki ottaa damakea tosta sateenvarjo. Paras on mikä vaadundi. No niin, ja täältä on riisikipot on jo käännetty ja... Oi! Kaikkein pieni vihollinen sitten kerkis lyömään. Tää on just tässä tää hienous ja myöskin vaikeus välillä, että kun menee niin eestakaisin täällä näissä tunneleissa, niin ei sitten... Muista tässäkin, jos olisin lähtenyt tänne suuntaan, niin olisin mennyt eteenpäin. Tää on oikas sen. Oisit siitä... Oi viitja, kun siellä oli tommonen kulho. No mistä se nyt alakka? Hyvä. Päästä oikaisemman tuosta suo. Hei mulle, sateenvarjo! Pitäkikko. Tumps. Oi oi! Paraskin puhun, mä ite kävelen tohon. Jospä tämmösiä polttohuoneita enää ois. Oi, mikä? Anna mulle. Maikki tänne, eli mikki tänne. Mihin se tämä oikeus? Kamera vois seurata perin. Ja toi kaveri. Siitä pääsee paikkaan X. Vai pommista. Tähän tuolla on, enpä näe, kun täällä on tää saatana pommikenraali iholla heti. Ei helkkari, ei sitä nyt käyttää. Just silleen säästää vähän niinku parempi vihollis. Siinä olisi kyllä heti uusi mikki. Siis mitä ihmettä näin korkeus. Jaha, panssari. Tääpä se sitten on, kun ovi aukkoa, jos joka suunta, niin tiedän minne menee. Jos mä... Oi. No sehän on tarkka. Niin, täällä on mikä? Hei, ruokaa täällä ainakin on yksi tärkeä. Noni, lisää ruokaa. On täällä arki. Joku hyväkin arve. No joo, 100 000. Itse se laatikko, treasure box. Tähän tippuu kivi. He paljon leijaili. Ja nyt jos me menen tonne, itse asiassa minun kyllä kiinnostaa siellä, kyllä tuohon kivi on tarkka lyömään. Kiinnostaa toi, tuolla alhaalla oleva aarearkku, paitsi tai mikä huone sinne jää. Sä oot tota demonia muuten tapettu. Ai niin! Nyt pali muisti, että mulla oli tuo maikki käytös. Täällä. Tämä minun kiinnosti. Mitä tänne jäi? Ai vit, ja mikä... Tämmönen... Puslen tynkä! Wiihuu, se viipi alakko. Sleep.
Yes! Ota arkku, ota, hyvä ihminen. Mr. Saturni. Earthboundista. No niin, ja sitten kun nukkuu, niin se viipi tänne. Joo, se viipi ihan alakkuun. Ei sentään. Toi oli ihan hyvä puzzle. En mä muista, onko mä löytänyt tätä. On mä ehkä joskus mä kävin näin ihan hurjana läpi näitä aarteita, mutta mä mielelläni palaisin sitä, mikä se oli. Unohin kuitenkin se galaksihomma. No kiitos, kivi. Ootin tätä toista ananasukkoon. Tuleehan nyt sitä. Niin, Milky Way Wishes se. Se minä voit pelata. Mutta pitää ensin vetää tämä läpi. Elää. Ei mikrofoneja, ei nyt, ei kovia äänejä. Äänejä. Elää pian kiinni. Tuo se oma lasku, kun saatte varjossa. No! Jeebus. Hei! Arkku jäi! Paras huone tähän mennessä. Hello! Do you wish to get some treasure? Nää! Fuck you! Tää oli paras huone. Joo, hei, tässä on tää ovi, onko? Ei, kato, arkku meni tuolla. Niin meni, mutta se ovi aukkokin. Hyvä. Eli, ei vasemmas. Ja nyt ei oo kyllä jeleppäriä, mutta ei se haittaa. Et huutele siltä niitä sulosointuja. Siellä on umppari ja tuolla on umppari. Olisiko täällä sitten hyvä? Todennäköisesti täällä on kyllä peiliukkoja kannalta. Mahdottomasti. Nyt en taas sitten, että mitä tän oven takana on. Jaa, vastukselle meno. Jospa ei vielä. Ja vaan katso, minkä näköinen puzzle täällä on. Pommi vaatii se. Täällä on tämä. Noo. Ei voi murtaa. Elikkä... Ui. Tuleeko tänne sitten eri kautta vai? Oi. Nää ne suuttuu. Ei, enemmän se näyttää, että tuo pommi pitäis... Vaan pitäisköhän niinku kiveeks muuttuu ja sillä hakata pois. Kiviähän ois tullut ulkopuolella. Nää! Olokko. Siellä on jotain. Mulla on kuitenkin 3 maikkiä, niillä pitäis saada vastus tuhottu. Oli sitten kyse mistä tahansa vastuksesta. Wow! Kamheille ontti. Eipä lähe ihan. Aha. Ei. Yritin päästä karkkuun. Miten se osuu päähän? Niin. Yritin väistää sitten, että ei tulisi päähän, kun me täältä jos otan, niin kyllä nyt luulisi, että tuo toinen ja kolmas, niin ne saisi jotenkin niin estetty. Eipä taida. Kai on tuolta asti heitä niin. No. Hyvä. Sä liekki. Hele. Rankka.
Jui, kun yrittää vaan mennä sille rauhallisesti. Joka sirkka iholla! Mitä? Ai täällä olisi jatkunut vielä. Aa, okei, okay, joo. No hyvä. Mielellään ulos. Eteenpäin. On nähty tuo linna jo. Niin, tuo koko linna oli tommonen. Yhtä ympyrän kiertämistä. No ei se mitään. On taas eteenpäin päästä. Joku vähän lupaavampi kyky olisi kyllä voinut olla jotain. Liekki. Wow! Tähän tuli... Hei, oiskohan tuolla joku... Härveli. On! Winter time! Noni. Lisää rahaa. Tää niinku aarate. Ui. Siitä ois kyllä linnun voinut ottaa, mutta... Se ois voisin kyllä tostakin ottaa. Ho! Ei! Niin, se lintu pitäisi olla sitä varten tonne päässä. Aivan. Jos mä teen näin, että mä otan tämän. Aha, joka vaihtui siihen. Ei! No. Plää, ei pääs. Vai pitääkö se sit olla toi jet engine, että sinne pääsee vai onko tonne edes tarkoitusta päästä? On sinne. Tohonhan siellä on aare ja pelit. Tai sitten ninja, joka ottaa sen sitä kiinni. No. Kokeillaan tätä. Joo, mutta... Okei, sen saa ladattua tälle näin ja sitten tossa ihan huulilla... Ei jumalista. Tos on se ratkaisu. Ai niin, täysin ladata. Okei. Mites se sen äsken? Aa, pitää hypätä sitten. Noin. Nyt vilikkuu siihen malle, että läpi menee! Ei. Mihinkäs se törmäs? Ei, permanto. Ei riitä. Perkele, kun on tehty vaikeankösi. No, en ois halunnut tuota, kun... Laittaa se nyt se... Jos ei mene, niin... Paska olko. Se on kuitenkin joku paistinpannu. Vittu ruosteista arabiaa sait sieltä. Periks. Emme tätä, kun emme ikinä tällä jetenkinellä ole osannut palata. Ai, oloko. Yes. Saveä. Saisko taas mennä oikealta, että jos siinä on se oikea reitti heti loppu. No ei, mennä vasemmalle. Hyödytön, niin hyödytön tää jetenkinen mun mielestä, että... Ois nyt hypännyt kyytiin! Okei, tää vaan heittää näihin koko ajan. No, tempasa sinne sitten. No. Hyvä, se toimi hyvin. Aa, no niin joo, ei tota aliita kannata tiputtaa, mutta... Joulukuusi! Ja 40 tonni. 40 tonni joulukuusi. Ei huo. Huh.
niin, että pääsis tuonne. Eikös tosta Jet Enginestä mukaan saa sitten virtaa tuonne? Eikö se kai se tarkoitus tässä on? Niinpä niin. No niin, no oli tällä Perun puheeni, oli tällä Jet Enginellä jotain hyötyä kuitenkin. Ja siitäkö takaisin? Hei lintu, lintu, lintu. Eiks täällä mukaan oikoreetit pelaa? Pelaa, pelaa. Jaha. Ramia Scale. Kuka on Rami? Oi. Hyvä kaveri siinä. Demonstroi mitä käypioskoskopiikki. No niin, hyvä, otahan siitä. Pulu elkeet, elun pulkki. Siitäkö pääs? No niin. Niinpä tietysti. Miks aina se osuu tuo ensin? Olisin tietysti voinut mennä ovesta pihalle ja yrittää... Kongs-barrel! Sehän on tämä... Donkey Kongin barreli, ilmeisesti. Ei ku Blonkey Kong, original character. Onkos tuolla... Ei, en ois halunnut... Ei. Plasma ei kiinnosta, tää on niin... Tää lyönti etäis on niin huono, että ei. Ei. No. Okei, eli sieltä ei pääse, vaan täältä. Täällä joku älytön pusle. No. Ei ota tosta osuutta. Sitä tiedä, vaikka täällä on aarearkuissa. No eipä ollut tietenkin. Tästä ei pääse. Tuostako? Ei kun mistä tuu? Ja tähtiä seurani. Siellä on joku hässäkkä. Se asiassa otettais tuo hässäkkä tuosta. Tuosta. Tästä näin. Voiko vois lentää ylöspäin? Milläs me tuotaan? Fiu! Ei voi sille. Ui, miten lähellä? No, loko. Ei oo semmoista... Ei oo semmoista kykyä, millä pääsis tuonne. Tietysti jos hyppäis ton sateenvarjon kanssa. Eikäs tää mennä, ei minnekään. Siellä on... Jaa, levelski. Oho! Piu! Osuin nukkuun. Ei se mitään, taitaa tuo... Paraa et solli. Siellä on. Soraa et... Se... On tiukat reitit. Mitä? Ai niin, tätä varten pitää olla... Sateenvarjo. Onks tällä niinku aarearkukin sit jossakin? Tuolla on aarearkku. Spirit Charm. Ihan pätevä. Ylhäällä tuolla tuski oli, koska tuota tippunut tähän niinku tuosta ihan katon rajasta. No nyt käyn vänkillä kokkelemassa sen paras oli homma ennen.
jää vaan mieleen, että mitä siellä oli, paitsi että jos sinne pääsi. Jos ei pääse, niin sitten minusta nähdä ei tuonne niin okkiin. Se tökkätsi. Tökkätsi! Hei! Huip! No. Yritin kyllä mennä sinne ylöspäin. Jop! Ylöspänkkäs se ei lyö. Se pitää olla joku pommi tai joku vastaava tuonne päässä. Tai ehkä jopa se jet engine, jos se nostaa tuosta läpi. Olok! Siin! Mennäköhän tämä hyvin. Toivottavasti eteenpäin. Kovasti siltä näyttää. Täh! Ai niin se toi tähän takaisin. Otetaan toinen reunasta. Oi jumalauta. Mitä nyt heti demonis? Hei! Aina sinne suuntaminen en ole myös. Hetkinen. Niin, nää läpi tällä tykeillä mennä. Mennään sitten. Tykeillä. No, käpihän ne tämä äkkiä. Tässä mä osun muista. Oi! Onneksi ei menetä HP:stä. No. Oppas. Tää nyt. Mikäs tivoli se tämä ei oo? Ja siellä on taas joku jänis. Jänes vastassa. No. Myöhän tää liian aika, noni. Eli! Oi! Ihanen rengas. Hei, ota elämää, ota. Hot. Okay. Miettä tästä ois päässy eteenpäin. No. Elä minnu supleksi, jumalauta! Tuli kuule paras ollista turppa. Nyt tulee kuule päivän va... Niin ja sit joku rakkundolli siitä hyvästä. Melkein henki lähtee. No. Mikä ei ole niin mukava kuin mennä alaspäin tämmöisessä vinossa, että niinku et näe, että mitä siellä voisi mahdollisesti olla vastassa. Joku on suunnitellut viivittuun karhu. Se löytyi itselle uuden ammatin. Mene sinä kuule vaikka sinne. Oi. Alkaa tää aarteetsintä olla jo vähän semmoista hommaa. Oi! Kun minä luulin, että sinne pääsis sinne oikein. Aha, siinäkin on semmonen pikku kikka. Jaa, eikä tonne ees pääse noilla normi. Hei, ruokko, niin kuin ei kyllä. Mistä tänne riittää tätä väkkeä koko ajan? Ah! Vei perse! Siis, no niin, ja sit aloitetaan aina tää. Olisiko semmonen, mistä päästään niinku eteenpäin mielellä? Minua ei niin napaa nämä jut. Siinä on muuten ollut se, millä leikata tämä päässä eteen. Täälläkin on näyttää olevan, että eteenpäin päästäänkin. Oi. Aha! Ei voi hypätä tuommosen kohdalta. Pomppaa ylös. Oi! Siitä. Mene vaan ihan rohkeasti läpi. Ha. Three Force täällä. 800 000, no niin.
mitään sitä käymään noita pikkusia aarteita läpi, kun täällä on kaikki rahaa. No niin, nyt näyttää lupaavalta päästä tän niinku ehkä jopa asia ytimme. En tiedä, me on jotenkin niin kyllästynyt jo tähän aarte etsintä homma. Nää on niinku se, että kun tää on pakko pelata, että pääsee tänne muualle. Jaha! Mikäs ukala pukala, että nyt on vassa. Puukapuukat. Kivikäet. Onkohan Master Handy ottanut tästä vaikutteita? Oi, oi. No ei, helekka. Onneksi oli sateenvarjo. Suoraan sateenvarjo. Yhdessä tuhossa. Hyvä. Se pääs oli mielenkiintoinen vastus. Hei, hei, otappa nyt hopet. Sitä tiiä, mitä on vielä vastassa. Paljon tuossa nyt niinku on niinku 4 miljoonaa ja tiilipähöörit. Joo, kyllä. 4 miljoonaa, 68 000. Se on ihan riittävä pistemäärä, me ei voisin luulla. Hoi! Se on läpi! Mitä ilmeisemmin se on läpi? Toivottavasti se on läpi! En mielelläni enää, ei kyllä. Hei! Siitä. Ja nytkö mennään niinku tänne suuntaan. Mutta tosta lähtis... Jos olisi mennyt tonne oikealle, niin se olisi lähtenyt uudestaan menemään toi. Yes. Goodbye! Great Cave Offensive. Muuten ihan jees, jos näitä ei olisi pakko aina ottaa uusiksi. Mut tietysti, pitähän ne nyt näyttää. Näkyy sitten kaikki, mitä mä oon kerännyt. Joo, näköjään ne on. Siinä järjestyksessä, kun ne on kerätty. Kristallipallo. Eikö keräsinkö mä kristallipallo? Okei, ilmeisesti. Screwballi. Etsikokändi. No kyllä etsikokändi ainakin. Zebra maskin keräsin. Ja Starstonen ja... Joo, kyllä nää taitaa olla meikäläisen rojut, mitä keräsin. Pandanakio ja Dime ja... Sit siellä sellä alhaalla oli Glasslipperi siellä. Dudikin löytyi ja Falconin kypärä. Captain Falconin. Oma kypärä. Jaa. No sittenpä tämän jälkeen se. Toivottavasti se milikiveä nyt alkaa. Se olisi ihan kiva. Mitenkäs pitkentä on? Tunti 3 minuuttia. Se on ihan. Vielä vaan. Oliko tässä endingissä sitten muuta? Ei ilmeisesti. Sitten vaan leijutta ja ihastellaan niitä aartteita. 33-60 ja totaalissa on tosissaan 4 miljoonaa. Ja 68 000. Ja suolarahat. Hyvä. Kiitos. Ja sittenkö pääsee? Yes! Yes! Ai vitsi. Milky Way Wishes. Sun and Moon from Fighting. Tässä oli se... Mikä helvetti sen vastuksen nimi oli? Se mikä räkättää. Oliko se Marksi? Taisi se olla Marksi nimeltä. Is this your first time? Ei. Niin joo, kun tässä sai noita, joo, tässä sai noita abilityjä kerättyä. Pysty sitten niinku, oliko se nyt startti menusta vai mistä niinku niitä pystyy laittamaan sitten. Niin, tässä piti käydä joka planeetalle. Oudon värisiä kanoja. Tytryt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 
Häh? Riverin. Täällä on este. Niin, siis olikohan tässä se, että tässä ei saa niinku noilta vihollisilta kerättyä ollenkaan niitä kykyjä, vaan ne pitää just ansaita niiltä niillä. Hetkinen, mitenkäs monta kertaa tämä käy? Joo. Niin se onkin. Täällä olisi puu kaatunut, ja tässä kyllä menee takaisin sinne. Hyi jumala, tämähän vaihtu. Okei, niitä on 4. Mennään tähän, missä se puu on kaatunut. Tässä se onkin ehtiminen sitten, että missä ne kaikki on ne kykyt. Mitä sä varaskat kiinni? Ei mulla ole mitään kykyjä. Eipä oo mitään, millä pääsis tonne. Ei jumala. Entäs nyt? Hei, Fighteri! Fighteri ei lyö alaspäin mitään, joo. Mistäs ne löytyi sitten? Joo, starttimenosta. Copy explanation ja Y:stä select, joo. Perkele. Onko se kaveria edes tehty sitten? Niin tämä olisi missä niitä varrakkaita. Pitäisikö mennä sille talavimaan? Siinä pitää olla varmaan liekkiä, jos okei, saapi tehtyä kaveri, joo. Noniin, saapi kuitenkin. Ihan muuten samalla tavalla. Noniin joo, päässään tässä. Hetkinen. Saapihan tuota hajotettu. Joo joo, saapi sitä teiltä. Eikä se... Joo, hyvä, hyvä, hyvä. Niin sen verran vaan, että pääsis tuonne opeille. Hyvä. Oisko täällä joku skilli? Jee, täällä on ruoka. Ei sekään huono. Hirvee kikkailu ja sitten no oikeastaan ei mitään. No ei se mitään mennä eteenpäin. On se hyvä, kun yksi kyky on jo löytynyt. Ei kuitenkaan fighteri mikään huono. Kukahan tuo jatkuu? Minkä värinen kukka? Tuolla ei näytä mitään erikoisen. Jumalauta näitä kanoja. Tuo mitä itsemurha kandidaatteja kun tulee kimpun. Hei, siellä olisi potentiaali jollekin. Ei, täällä on puut. Puut on pystyssä. Pääsääks tässä nyt sit sinne? Joo. Siellä puun sisässä on tässä. Ei, jes, kutteri. Hyvä. Siitä ne vaan kerääntyy. Pysy pystyssä. Tääkö on uloskäynti? No, voi sen niinkin sanoa. Näköjään. Oi, mitä? Tää on muuten osumata. Tähän on se lintu muuten aika kova. Jää näköjään pystyy hakkaamaan tota ihan pieni. Nonni. Mites paljon täällä näitä on? Näitä 1, 2, 3. 4, 5, 6 planeetta. Plus sitten tämä, missä... Kahinoita!
Hui vesikenttä. Nämä ne on aina niin mukavia. En tiedä, jotenkin ei oikein missään pelissä on hyviä vesikenttiä. Jumala. Tai sit mä oon vaan pelannut semmosia pelejä, missä ei oo hyviä vesikenttiä. Jaha, mitenkäs nää? Siitä pääs läpi. Ui. Ei perä. Ota nyt hoopet. Oikele! Tähän potkii, sanoisinko näin. Se vielä painaa tuo virta tuonne alas. No sinnepä ne kyvyt meni, mutta ei se mitään, kun ne sopi startti menulta uve. Se muuten vettä. Yksi karkki. Okei. Hei, ovi. Paras on. Jaha, se ei tee mitään, se paras. Toi alaspäin sitten lähti. Miksi näitä ei saa? Täällä on liekkiä. Onpas haalleenpärinen ovi. Jaa, mennäkö ylös vai alaspäin? Alaspäin ilmeisesti. Ei vaan tommoseen kiveen. No niin, sinne ne meni ne vain. kerätyt elämät. Elä tulee. Ei. Niin on ilmantasku. Mullahan olisi fighteri siellä. Hyvä. Pois. Tällä onkin kätevä jyrää tänne. Temppuile sen enempää, kun onpa lähtee ees. Tää ei oo mutta Broadway-showta tässä pyöritellä. Siitä. Ei ollut mitään salaria. Jaha. Mitäs ärrimurri ukkeleita tällä keskellä? Tällä ainakin ovi. Jaa, tännekö piti mennä? Eihän sekään pääse. Mä ajattelin, että täällä on joku alare. Täällähän on. Ei, tuo äskenen oli se, mikä oli se... niin sanottu salare. Ja tämä kaikki vie piva alakko. Voi helppo. Sinne jäi yksi kyky. No sinne meni se parasolli. Joo, elikkä tuonnekka päin ei pitänyt lähteä. Siellä olisi 1D. Painaa virta. Tähän sitä sitten näköjen kuoltti. Joi, menen jumalan. Tääkään ei tee veden alla mitään erikoisempaa. Ei joka umpikujaa käydä läpi. Oisko tuolla sittenkin jotain? Tulee eteen. Hei, pääsikö? Joko ois niinku oikossa. Uskaltaako tänne mennä? Nöhöy. Trallalla. Ei pien mennä. Tiedäköhän tämäkin oli joku... No niin, näköjään. Anto sen, että maksimi tomaat. Ai, jos ei vesikenttiä vihaa, niin...
mitään vielä enemmän kuin vesikenttiä, niin semmosia vesikenttiä, missä on joku saakelin tämmönen, mikä tämä nyt vois olla, tämän labyrintti joko päässä. Luppaa ainakin kuin kuivalla maalla. Hyvä. Eli mitä täällä oli? Tämä. Itse asiassa tehdään se. Ei! Vastuksen aikana ei voi. Vastuksen aikana. Tai ei ole edes vastus, mutta ei voi startista ottaa tuota. Ai jumalauta. Kiva. Ei voi ottaa kykyjä, kun tulee vastushuoneessa. Olis pitänyt äsken paljon. Tästähän on ihan helvetisti appu tätä kaverista. Ei! Sitäkö mun hyödyt? No annahan semmoista tilpehöyriä, että sitä voi hyödyttää. En mene tässä niinku, no tuo kalaa korkeetta sen voi ottaa, kun sitten tulee tässä joku tämmönen. Niin, ja se hävii tuo kalaa. Joo. Aivan saatanan mukavia vastuksia ja sille. Voisiko miekin saada jo? Millä lyypä? Emme saa edes tuota piippua suusta saakin. Niin, siitä ottaa damakke, tuosta ottaa damakke. Otan nyt siitä vielä damakke. Sehän oli hyvä. Se oli oikein semmonen... Eikä jumalauta pääse palihtemaan mitä kykyjä. Jees! Uhu, yksi osuma! Jee! Noni! Ja sieltä saa vastus kaksi osumaa heti. Koska miksikäs ei. Siitä ei lennä mitään panoksen kelepamma. Ja sit taas pätä. Okei, tuo en ostanut ilman. Miten? Hui! Niin, otat kiven. Hyvä. Ota kivi, ota osuma, menetä panos. Hyvä, jukotta, menetä panos. Hyvä. En mä päästä tästä mihinkään, kun tää tässä... jo vielä ton kalaan tapoin pois. Tuo oli kyllä jo ihan omaa tyhjyä. Jostain syystä ei jaksa keskittyä, kun tulee tämmösiä vastuksia, missä ei niinku mitään järkeä. Ai sulla ei sitä kykyä vai? Ne kyvyt on tuolla starttimenussa. Ei tää niin. Ei tästä oo tullu mitään. Niin. Sit toi kala lähtee kanssa, ei sentään. No se vaan poistu. Yksi panos, kiitos. Ui, merkisi työ. Nonne. Temput alakka. Aaaa, miten putin selän takkaa yhden kiveen. Siitä! Hyvää! Mee. Jonnekin. Huh. Kaikki vaan sen yhden päävastuksen takia. Mut kyllä se sen arvoni. Tarvikohan näitä edes käydä järjestyksessä? Mikähän tässä on joku... joku hieno juttu, jos näitä ei kävisi järjestyksessä. Täällä joku eipä pelekko, että olisi joku salari, kun ei pääset tuonne. Hei, nyt. Nyt on otettava... olisiko parasollia? Ja kaveri. Ja... kutteri vaikka. Se on kuitenkin saapitellen panokia heti. Järkevä homma. Ja toisella on tuo sateenvarjo, niin se ei tarvi kun mennä viereen. Hei, siellä on lisää elämää. Ihan tämmönen pikku huomio vain. Keltainen kahna perästä. Tullu opi. Päppäppä. Tonne kun pääsisi ylös. Mutta kun eipä heitä. Oi. No hei! Jet! Totta kai Jet!
Ei. Jotenkin tuntuu, että ei tulla tarvitsemaan jetti. Ja sit heti seuraavassa kentässä, hei, täällä on Salari. Minne pääsee vain Jet. Ihan niinku äsken. No siinä on taas Liekille kysyntää, mutta missä on Liekki? Kiitos. Kyllä. Epä oo Liekkiä. Ei näytä täälläkään mitään hirveitä Salarita olevan. Jostain ne tietysti näkis ne kaikki olinpaikat, mutta aha! No tuota, vaikka tuo. Okei, ainakin vaihtu valinne. Vieläkö oikkeleva kokeilla? Oi saatu. Ois! Taas vaihtu. Olisiko nyt oikein? Älä nukuta, pitää olla hiljaa. Hei, pommia ja peliä ja mitä kaikkea. Tästä pääsee ulos. Tai ulos ja ulos. Vastukselle. No niin, mene. Kuuluu super. Äkki. Ottaa mutta ihan luvattoman vähän elämää tämä. Vastus. Siinä oli loppit ja voittamattomuus. Jumala. Mä en ajattelin, että on jotain voittamatta mun tähän tapahtumaan. No, kyllä se vähän otti edes. Naama. Tai silmää! Hyvä. Se oli nopea kenttä. Tai sit mä vaan oikasin, kun en menny johonkin erikoisreiteen. Toisaalta mä arvasin kerrasta ne ovet, mitä siinä oli. Aika puen. Sit jonnekin. Inferno. Nää ne on meikäläisen lempikenttiä. Siis jos vesikentät on kivoja, niin nämä ne vasta on kivoja. Semmonen, missä on just tämmönen pikku laskeutumisalusta ja... Joo, ja kaveri roikkuu kiinni. Hyvä! Ohohoho. Hei! Ja kyvyn menetys. Se on päivän sana. Tervetuloa. Passiivis-aggressuus. Passiivis-aggressiivisuus. The Scream. Hei, koska tuolla? On ainakin härvelin näköistä tuolla. Taas meni kyky, esimerkiksi tämä kaveri kun ei pyöri se edes. Oh. Ei siellä oo mitään. Miksi se on rakennettu tolle, jos siellä on puka olevina jotain? Sit siellä ei oo. Ei siellä on asioita. No niin. Pikkusen laavaa paluu tänne ja... Näis, nähdään vittistä. Näis silmä. Silmä! Oi, vittu, tulepas tänne sanoo. Aa, ja laavan läpi tonne sitten niinkö. Yeah! Onko täällä jopa liekki? No perkele, ku ovi aukko ois siinä. No oli liekki, hyvä. Mä ei mennyt kun liukku niin mielettömästi. Siis pääsis niihin salareihin, mitä siellä oli itse muu. Kärry. Hyvä. Myöstä tuntuu, että tässä saattaa joku salari mennä umpeen kuin tälle. Joo. Tuo ainakin meni umpeen. Jaha, se teki vaan ahtamaan tästä. No mut mikäs tässä sitten on? Täällähän on ruokka ihan äly. Tuossa ylhäällä on jotakin. Tässä näin. Mä nyt vaikka millä tämä saa. Pitääkö ne lentää täältä? Ei näytä siltä. Jotain mikä löysi ylöspäin. Terilyöpi vähän, biimi, en ihan ehkä kerkiä. Paras oli ei ainakaan. Kokkale jetti. Ei. Ei pääse. Eikö skutterissa ole se? Aa niin, on se lyöpi vaan.
Ei oo semmoista. Semmoista lyönti. No biimissä on se, mutta se pitäisi tota heti ku... Niin tälleen näin. Paitsi jos pääsis tuohon. Jes, hyvä! Oho, supleksi! Niin, ois voinut kaverin kyllä tehdä. Suplex. Ei! Yes. Suplex. Hyvä. Terve, Satrasi. Kärry karkaa, niin se on karkaava. Nää on hyvä, kun näitä tullu olis... Ei nyt! Väärä suunta. Vähän liian lämmin. Voisko... Voisko tuolla? Ei! Ei! Tää pitää kyllä niinku ampu jollakin, musta vähän tuntuu. Supleksi... Ei! Supleksillä nyt tuskin lähtö. Paras ollis. Tähän vielä kaveri. Kaveri siitä mukaan ja siitä. Ei. Hyvä. Hyvä. Siinä on ruokkokin. Hyvä. Vähän kerros. Pitänyt varmaan tuo sekä kärryllä pitänyt kyllä aija, mutta... Eipä mitään. Eipä mitään. No no, kärrin kyytti, kun vielä pomppat, niin olisi ihan... Läp. Oi! No, siinä se kärri ois, mutta kyytti ei kelee. No niin, hyvä. Ja ei kun ruusi. Oo. No ei sit. Nyt ei kyllä... Tämä laavakenttä ei oo kyllä tässä meikäläistä varten. Ai ai, siellä ois kaikkea mahdollista. Siellä olisi lisää elämäkin ja... Mutta kärryllä tänne ei pidä aja muuten se vettää tämä uutta. Aha! Kaveri tuli tänne pientä muuntumisleikkiä pitämään. Hei, annapas elämä. Niin itellään pitää sit. En ois halunnut maksimituottia. Ei. Ei oo, ei oo pakko. Jaha. Laava ei kun lisää. Hyvä, että tämmösiä pikku taukopaikkoja esiä pitää. Oh, anteeksi, tuli vähän... Kenties tuli vähän päivän varrella. Kyllä lähettä eteenen. Ei! Vauhti on liian kova. Noniin. Tuli kaverista rukkasta. Eläkä tulee sieltä persis! Heti kun selän kääntä, niin joo. Himoot korvilla. Mitenkäs täällä? Täällä olisi lisää elämää. Sillä on sun ruokka. Sillä on sun ruokka. Se meni. Se meni sen ruoka nyt. Ei se mitään. Lisää elämää. Se on. Hyvin kompensoi. Haa, Satrassi kysyy, miten menee. No, siis tässähän tää menee ihan... Ihan joutusasti. Taas hävis kyvyt. Ihan joutusasti menee ihan hyvin. Mitenkäs Satrasilla itsellään? Muutto härveleistä on selvitty ja omassa kodissa on ilmeisesti keritty nukkuu vähän sen ja... Ah, tässä oli jo exit. Hotbeat. Yii, se ei ole vastuksen nimi. Päivänvarjo on ehdottomasti paras ase tähän. Kellä on kameleontin kanssa ongelmia. Elää. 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 Noo. Päivänvarjo. Sillä kun huiski.
Ai että taas yksi kenttä. Ai niin, kahvi loppuu. Pitää siirtyä veteen. Heti epäilyttä, onko täällä joku salaa. Tässä ei ollut mitään estettä. Sitä tiedän, vaikka täällä olisi joku tärkeä kyky. Kartta ainakin jatkuu. Jaha! Sieltä tuli kyytilä. Höh, ei oo kun näköjään tätä laskeutumisalusta. Janin ja es. Oi, ja sitten jojosta pää. Että onpas taas uusi. Paratsolli. Heti vastuus. Kohokutti. Ui. Tää vaan päälle hyppi. Ui, ui. Jo lyhyvä miestä. Hetkinen hei. Vähän tuntuu, että me taas oi on täällä vähän. Sitten täällä on joku kyky piilossa. Tai sit me oli just menossa sinne kyvyn luokse. Elämä annetta, että ei tää nyt ainakaan. Täällä on joku vastus. Ihan on sen näköisesti rakennettu huone, että täällä... Ui! No ei se mitään uusi. Oho! Siinä oli pommi. Mä tätä nyt jossain muualla on pistä. Hei! Täys tomsku. Mutta sitten siirrytään takaisin paratsoon. Ui! Elää rouhit teräs. Nyt kyllä myöstä tuntuu, että me menee eteenpäin. Okei, siellä on ruokko, siellä on joku pomppi. Mä tiedän näköjään näitä vastuksia riittää. Näissä onkin ne loput. Loput, mitä voi kerätä. Tulisiko tästä sitten vasa? Tulle. Voi vitsi, tuollahan kannattaa käydä noita huoneita läpi. Ei sitä tiedä, vaikka löytyy nää kaikki kyvyt. Lähinnä ei tarvihe siinä tuota Marksilla sitten miettiä, että mitäkä skillejä käyttää. Se on ihan näppärä päävastus, mutta se just, että kun se on niin paljon ilmassa, niin sit sitä ei oikein millään semmoilla peruslyönneillä tahossa kiinni. Sulka olisi kätevä, eli siis tämä lintu olisi kyllä aika kätevä, mutta se on varmaan jossain paremmassa jemmassa. Eiköhän tuo niin jotakin. Nyt on taas epäilys. Ui. Ei kun tiedä, tulee nämä tikkat. Siis tännehän me oli aluksi tulossa. No niin, täällä on joku vasta. Onks tämä niinku jää? Mursvi, niin se ainakin. Eipä tässä ollutkaan. Aha, eli joka huoneessa ei oo kykyä. No ei se mittaa samaa, ne on käyvän läpi kahtomassa, että missä ne on. Oi. Joi! Mä olin sitten, kun tekee salaattia tommonen äkkiä. Okei, eli täältä ois päässyt oikaisemmaan. Ja sit sieltä tuo ei oo josta päähän. Ai ai ai. Mene. Hei, tomsku hyvä. Vaihtan paras oli. No, vielä puuttuu tauluja seiniltä. Semmosta viimeistelyä. No hyvin on muuta asiat laitettu. No hyvä. Se on hyvä kuulla, että on mennyt asiat kohille, että ei oo mitään semmoista yllätystä sattunut muutossa. Ei oo puuttunut elektroniikkaa tai ei oo ollut mitään rakenteellisia. Tai eihän niistä vielä tiedä, mutta saattaa tulla niitä rakenteellisia yllätyksiä. Toivottavasti ei tule. Hyvä, että ei oo muutossa tullut niin sanotusti uhreja.
Ai nyt mä kierrän tätä täysin. Nytpä mä hokasinkin missä me on menossa. Tässä oli se pommi. Oi! Nyt on kyllä hengen lähtö on aika lähellä. Niin. Sirpale enää tota... Tule, tule! Etenköhän me tuohon yhtä ruokkoa. Onko meni hurja? Jäti! Täällä oli se vasara. Tänne ei menty. No nyt! Siinä olisi vasaralle käytty. Olisikohan tuolla ylhäällä vielä jotakin. Vastuksen näköinen ainakin on kun nää iso huone. Jaha! Tähän on hienolla värimaailmalla. Hei, vihreät nyrkit ja... Ja... Ai, ei kun se olisi tähän. Au! Miu! Elikkä tossa kun se oli se vasarahemmo. Eiku ei tässä ollut mitään. Eiku niin on se olisi kiertänyt näin päin. Turvallisempi olisi ollut mennä tuota toista reittiä, kun tässä tullut kaksi ninja. Oh. Vasta. Ei, mikä huiski. Se on hänessään. Ja nyt ihan asusti. Ihme sokkela tämä kenttä. Ui ui. Jaha, supleksi ukko viimeinen. Suplex, elä! Tää onkin jo löytynyt siellä salahuoneessa. Jaa, nyt kavahdikka. Sieltäkö tullaan, no niin. Hyrveä määrä vettä ja epäsit tonne, eiku pääsis. Ai niin, tuota pitää tietysti painaa ja mennä sinne alas. Oi! Otetaanpa nyt tuota tuo... Nollattu. Pitkän kesti. Paitsi jos sitten kun... Mä nyt sitä painoin, niin... Jos se nyt pysyy sitten... Ai, eipä pysy nytkään hyvä, että ootin. No niin, nyt vauhilla, vauhilla, vauhilla! Mennä, mennä! Hyvä. Kivi. Kyllähän kiveen takia kannatti. Ei tuu hirveesti kiveä käytetty. Isääriä sitten siitä hulin päästä. Mutta vettä tarvitakka. No, siinä on sikki. siihen meni ne kikkailut. Okei, siellä on exit. Tai siis exit kun vastus, mutta eiköhän sen mene näillä parasolle. Jaha, kivikäsi. Pukala pukala meni. Oi. Peukku sili. Ei. Tää vähän näpe. Oi! Etpä snouki! Ai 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 ai! Hop! Jaha! Muuta kuva. Päivänvarjo alle. Oi! Hyvä! Otti ite osumma kun suoraan tohon parasolliin syy. Noi! Hyvä. Taas yksi kenttä vähän. Paljonko vielä? 3, 4 ehkä. Sehän selviää nyt.
okei, siellä on niinku joku elektrokaupunki ja... Eihän tässä ole kuin kaksi ennen. Mekhain. Muistuttaa hyvin paljon sitä ilma-aluksalta, mikä oli Meta Knightilla. Ei oo solaria siellä. Mitäs täällä? Erottu kommen. Oi jo! Ajattelinpa tarkistaa, että olisiko tuolla jotain. Oo, rotkus. Ei se mitään. Onneksi on... Tää on siitä hyvä... Hyvä tämä tuota Milky Way Visions-versio, että ne kaikki skillit on tuossa starttitaulukossa. Tuota ei kyllä uskalla mä jättää, että tiedä mikä sitä... Ah, täällähän on. On. Varmaan mennyt umpeen tämä. Oi, oi, oi. Tuolla on sähkö, alapuolella siihen on parempi olla koskematta. Ai! Jöh! Sen on. Niin, siitä mukava tämä Milky Way Visions-versio. On. Jaha. Että nämä skillit löytyvät starttimenusta, eli ei tarvitse niinku ootella, että kun löytyisi sen ja sen tyylinen vihollinen. Aa, kaikki tippu paitsi superi. Mutta kun eteenpäin päästä. Täysi. Tuossa kyllä jää joku vähän salarin näköinen paikka jää tonne alle, mutta... Hyi kun kovaa tuulipaita. Tuolla ylhäällä on joku ovi. Ei, nyt ei pääs tonne napille. Tuonne ees pääs. Ihan niinku täällä olisi jojo. Sen verran ottaa porukkaa. Hei, enääpä hissi lähe. No sehän se. Yo man, Chicago! Sitten täältä pois pääs. Tarvihän mennä hissiin. Hissi murskaa tänne kattoo. Noihin vasta tullu. Mut miten se ei ota niinku tässä? Se ei tässä ota. Jos tässä pääs niinku... Tänne. Okei. Okay. Sen on ruoka. Siellä on vaan ruoka. Ei ollut muuta. Ei ollut oikoreittiä. Kyllä on sen verran hulinnaa ruudussa. Ai, kun tääkin on joku tämmönen. Noni. Mene. Hyvä. Noni. Tuota ei kyllä tarvita vielä. Aa, taas on vastuksia. Jokahan täältä saa tämän jään. Onpas tehokas jojo. Ei, kun täyven tomaa. No hyvä, nyt tuolla alhaalla on sitten yks täys tomaatti kanssa. Häh? Tämäkin on tämmönen... Joo, ei kun ruukka. Hiluja vaan tullo. Liekköhän näistä on sitten tulla päällä joku. Näkki on kuitenkin monta kertaa käyty jo nää niin sanotut vastukset läpi. Elää, tule siihen. Noni, sehän kesyy. Alhaalla on kuitenkin yksi maksimitomaatti. Mitenkä paljon tässä on vastuksia?
Alta kukerikki pois. Melaa äijä. Noin. Aha, ja siitä pääsi pois. Onks täällä? Noni, tänne taas. Tällä kertaa kultaiset hanskat. Oho, tää tuli perille asti. Plasma! Enin... Ei niin hyödyllinen, mutta... No joo, ampui se tommosen yhden nuolen, mutta... Ei nyt niin erikoinen. Saa niillä vähän haittaa aika. Sai sillä tuon ove... Ohohoho! Sai tuolla tuon ove auki! Pistää keikka. Pitäisköhän plasma laittaa kaveriksi? Ei, paras olla ja vaan. Mitä se on? Päivän parissa. Tää on ihan uskomatonta suojaa nää päivänvarjot, kun pelkästään seisot paikallaan. Kaikki mikä tulee ylhäältä tai ylä 15, niin ottaa lämmä. Jaha, tässä on se lobsteri. Hipsteri lobsteri, elä. Sitten se on iholla siinä ja sitten tullut. Ah, ei tullut liekkiä tällä kertaa. Ho! Sehän hyppis. Elä! Ja päivän varma. Tuommosen konne hakkas von päivän varma. On. Hyvät kyvyt. Mitä vielä yksi kenttä ja sitten kun on... Valiko tässä vielä jättää piilokenttä? Mitäs täällä on? Half Moon. Musiikki on ainakin vähän uhkava. Ei jos se ylhäällä. Oi, no. Sehän pomppi. Olisikohan tuolla ylhäällä kenties jotakin? Sen verran kovasti tää tuuli painaa. Tässä olisikin jotakin. Mut sitten taas toisella ei täällä kyllä näytä olevan mitään. Hei, siellähän on Warpstar. Sinne, sinne, sinne on päästävä. Auttais varmaan, jos laittais sateenvarjon kiinni. Hyvä. Pääsekö täällä eteenpäin vai... Tää oikas sen tää kenttää, mutta... Aha, joo joo. Ei vieny minnekään salari. Taas kärri. Kärrillä keulimista. Keulikohan vaan oikein sen suuntaan. Paljon jääpi tuonne kyllä taakse. Aha. Ei meillä toisaalta nyt niin hirvetä väliä oo, kun kuitenkin noita skillejä on. Millä pärjää? Siinä olisi muuten vasarta paikka. Oi. Ja siinä on lisää vasaralle paikka. Nyt joku hurja skilli. Mikähän voisi olla semmonen skilli? Nyt jos se lintu löytyis täältä, niin on aika kova. Voisi tietysti olla tuollaisessa aiemmissakin. Hei, täällähän on. Toisaalta ei olisi tarvinnut tuota. Vähän huono ottanut turha. Jaa, että kyytti. No lähee. Jaha. Pikkunen mittakaava, kun kirpy on tän kokoinen ja tuo planeetta on tuommo. Tossa on ollut heti Warpstar. Onkohan täällä jotain, että jos ei nyt oikasis.
muutenpa ei oo elämää tuota kaverilta. Jos nyt ei oikaise, niin onko täällä joku... Tulla ainakin lisää elämä. Joo, no kaveri taas. Tulla tiesä päähän. Lisää elämä ja onko jotain muuta? Ja! Vastus. Tai mikä välivastus nyt on. Siitä opettaa. Ja paras on. Ai niinku tässä on suojautuminenkin R1:ssä. Nyt vasta hokasin, että tässä on suojautuminen. Saa pyydästi jotta. Ei näytä. Eteenpäin pääs. Jaha, ilma kannustaa hyppää. Tää onkin kätevä, kun on tuo... Ai! Tuo varjo, just kun pääsin sanomaan, että on se kätevä, kun tää varjo on, niin ylhäältä ylöspäin mennessä. Niin. Sitten menikin. Tuolla on muuten asioita. Täällä on muuten myös tykki. Alakot. Ui. Lä. Hyvä. Siitä. Ovesta sisä. Mitä täällä on? Ninja skilli. Hyvä. Se on ihan kätevä kansa. Just tämmönen joku, mikä ei tarvi ihan sinä päävastuksen vieressä olla. Tää helpottaa jo asiaa aika paljon. Mutta paras Olli, koska nyt tarvitaan suojaa eikä lyöntivoimaa. Siellä on safkaa. Kiitos. Käppäs. Otan nyt vaikka ne kaverillekaan. Mikäs plasmakuula se täällä? Äänestä päätellen se oli plasmakuula. Oi! Sinne meni kyvyn. Se tullut perästä. Etkä tule. Olisiko Tomskun paikka ennen vastuksi? Kelpaisiko Ninjallekin? Poracholli. Jaha, tässä olisi taas tomaatti. Vastuksen jälkeen. Ai niin, taas tämä vastu. Tällä kertaa ei tule ihan sitä helpointa ensimmäistä. Oi! Just lähi siihen! No! Jes, hyvä. Hyvä. Mutta kun just... Hirpitäänkö se time out? Kyllä. Niin näköjään lähti jäihinkin vielä. Jaha. Oh, tää nyt eka. Voi kun ois tuosta ottana pommi. No sehän. Läpsyttäpi. Ei. Hävis kaveri. Kaneli lähti. Wow. Mene pois, mene pois. Come on. Ui, 64. Come on! Ja siitä kaksi HP:ta. Oi. Noni, nyt. Oliko siinä? Helekreua. 250 HP:ta. Retreat. Nyt se jättää vähän. 15 damage. Ai. Ei riitä HP. Kerkiikö nyt muuten? Ei pysty. Pitää käydä tuolla. Tässä sen on tehty tälle järkevästi oviaukko, missä voin käydä vielä tuota vaihtamassa nämä toisin kuin siinä. Olisiko plasma tässä miten tehokas? Ei ihan siihen viereen kyllä huvittas jää. No niin, ja ei tehnyt kummosta. Vasara itse asiassa kaverissa. Toisin kuin siinä valaassa tosiaan, että ei päässyt enää takaisin.
Se oli vähän huonosti tehty. Siinä ei ollut ove. Näille jos pärjäs. Vitsi kun tuon tomaatin saas otettua tänne vähän lähemmäs. Tästä saas hyödynnetty. Hyökkä, hyökkä, hyökkä. Go man, go. Ai jum. Yritin päästä karkkuun, ei päästä. Hyvä. Ihan hyvä damage. Come on! Ui jumalista. Tähtö on bonkers, sillä ei nyt kerrottu. Oh. Hakeutuuko toi kohti? Miten tota ei päässä? On muuten terää aika kovaa. 90 damage. Kiitos kun et tönis siihen sen ritaari etten. No niin. Tää taittaakin mennä jos tän antaa mun hyökätä ensin. Hyvä! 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 Aika kovaa. Oi! Terä! Hyvä! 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 61. Nyt! Heitä! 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 Ei vitja, kun olis sen terään käyttänyt ensin. Huh. Nyt se ei käytä sitä terää sitten, ei millä. Oh. Miten tuo tappaa kerrasta? Ehkä sillä on vähän merkitystä, että mitä skillejä käypi. Mikä olisi kestänyt tuo vasara äijä, eikä itseasiassa joskohan ninja kestäisi paremmin. Vaikka mulla äsken oli ninja mukana, se ei kyllä kestänyt hirveän pitkään. Joo joolla, se on aika kova lyöntä. Mut kun ovesta pääsis vielä. Pitäisikö toi tomaatti napata? kuitenkin vaikka niinku, sitä ei voi kuitenkaan hyödyntää. Kuitenkin tää pyörintä, niin josko tää nyt auttais jotain. Jumpe! Miks? Why you do this to me? Yks vuoro mennee tähän, että pitääkö vaan hakemassa tämä uusi. Kirpi, takes time out? No en ois ottanut, jos olisi vaan päässyt lyömään, mutta kun ei. No niin, ninja pääsee kuitenkin piiloon. No hei, on pikkusen taas nää liikin. Miten olisi parannus tässä välissä, kun kyllä minkin voisi parannella tässä. Miksi tää kaveri työntää mut koko ajan tohon ritariin? Ah! Hyvä, hyvä. Kakskyttä pakevaa. No ku ois kerinnyt äsken? Noniin. Oi! Mut sitten ohikäärme! Tämähän se on, kun tähän se loppuu se tää elämä sitten. Noniin, sitten Red Dragoni saa lyötyä. Voin ottaa tietysti. Hei, ninja. Ai, pas! Kirpi on tyhmä ottaa taimat. No niin, ja kaveri pyörii siinä. Hyvä! Ritari! No niin. Joskohan löytyisi ottaa tehokkaampaa. Ja taas! Taas! Siis miten toi hakeutuu tää tähti, kun mä otan tää kaveria koko ajan? Oi, millä tästä nyt pääsee ohi? Voi vitja, tähänkö se nyt päättyy? Ei päässyt sinne pois. Siis supleksillä nyt ei tee mitään, koska ne on nyt semmosia... olisiko fighteri? Kuitenkin.
Kuitenkin niinku fighteri. Ehkä. Ehkä jopa ehkä. Mä hakkais niinku molemmilta puolilta niin jatkuvat sarjaa. Toivottavasti toi riittis. Damake vaan tuntuu vähän enemmän mitä enemmän osallistuja sitten. No niin, sitten se saa lyödä ekana. Niin, niin. No, muualta. No 25, ei toi mikään hurraamisen meininki oo tuoka. Viistava! Ah! Nouse jumalalta sinne ylös! 25, aika tasainen damage. Mut kun se ei riitä tähän mitenkään. Kaveri vaan torjuu. Hei, mullahan tää torjuminen. Niin, niin mä voisin tehdä sitä käyttää hyödyksi. Hyvä, hyvä tälle pikkuhiljaa. Niin, niin, tää torjuminen, hei. Tässä on tää torjuminen. 25. Eikä. Ei toi niinku, toi kulukkaan mitenkään toi torjuminen. Tota voi vaan tehdä tolle. Tämähän nyt sitten on ihan eri meininki. Se on väistetty, niin torjut. Sitten kun tää ei osaa tehdä mitään muuta kuin vaan pyöriä tossa tiellä. Mene pois sitten, niin mä olen kovempi. No en tiedä, ei tämmöset hirveesti nostanut. Menee tää tälleenkin, jos nyt oikeesti pysyy toi suoja koko ajan päällä. Joo, joo. Ei mitään, ei mitään. Jos tälleen saa estettyä... Oi vitsi, tossa on ollut kyllä miekka. Tossa on aika monta miekkaa. No eihän tää nyt, jos tää tämmöstä on, että tällä tavalla kirpiä voit sitä jotakin suoraan osu. Jumalista, äärykkästä vaan. Noni, sit tulee se. Mölli. No hän haluaa löydä ekana tietysti. Mikäs osun? Noni. Ei jumalista. Onkohan tästä otettu sitten tuota Smashi tai kirpyltä ylipäätään tai Smashi otettu toi suojautuminen. Siis tälle nää painaa vaan nappia pois tää suoja. Eikä näytä olevan niinku mitään tommosta aikarajaa. Eikä vie elämää eikä mitään. Ihan älytöhän tää. Eihän tää just näin helppo. En mei tajunnu yhtään torjuta. Hei, siinä se torjuntanappi pitäis olla ekana tuolla kissakokoisella kirjaimella tuohon alkoon. Hei, se on torjuntanappi. Käytä sitä. R1. No niin, niin, niin jo. Tai R. Super Nintendo ohjaamis. No niin, no niin, no niin. Hyvin vähän menee hoppaa, jos ollenkaan. Kato näyttää jotain vievä, mutta että ei lähellekään niin paljon. Joo, kyllä se ottaa tota HP:ta menee tossa, mutta ei lähellekään niin paljon mitä semmoista kuntoa osuu. Ei jumala, tää on tälle ihan älyttömän hänen. Ja siitä ihan että hyvä. Hyvä. Nyt hönkäsee sitä vähän. Ei. Yes. Ihan älyttömän hänen. No eihän tälle. U-22. Millä levelillä? Huumoripisteitä tuli siitä, että älys vihdoinkin käyttää torjuntaa. Siis tämähän muuttaa kokonaan, jos niinku loppuvastuksessakin pystyy torjumaan. En tiedä, pystyykö sitä laseria torjumaan, mutta mitenkä niinku... Aha! Ei kun niin, tämä on se viimeinen kenttä. Kö? Niin se kello justis. Ready.
Marksi typpäs siihen. Go find Nova. Kirpy tajus, että se on tyhjössä, rupas ottaa damage. Auf, jaha. Mikä ihme avaruusreki sille tuli alle? Niin joo, aha! Että tästä tuli sitten tämmönen shooteri. Niin mitä, rämpättävä ammumisnappia. Niin. No ei se mitään. Kirpypelissäkin tämmöstä. Ui, mitä nuo tekee nuo älyt. Ui, miten pientä panosta lentää niinku. Tämähän on kuin joku Silver Surfer. Oh! Ja tämä niinku sen kellon sisällä olevi. Tavarro, ettei mätkähän tonne seinille. Jotenkin tuntuu, että kerrasta lähtee henki, jos on tullut seinille. Jaha, eikö nopeuttu vaan hyvä. Okei. Okay. On muuten hieno efekti. Siis toi, että tää niinku kiertää ympyrää tolla tavalla. Tästä tulee just mieleen se, toi... Mikäs se oli Pekka, joka se oli se Herkules-peli, mutta... Siis että Super Nintendollakin on kuitenkin... No okei, on Super Nintendollakin ollut vaikka minkälaista efektiä, kun... Ottaa huomioon kaikkee... Noissa Japanin RPG:ssä, JRPG:ssä on ollut vaikka mitään efektejä. Onhan niitä tullut. Paljon saa 8-bittisestä irti. Oh! I am hit! Miten tuosta pitäis mennä niinku läpi tai silleen? Oli kai siinä vieressä joku ihan pikkunen. Kun ei tuu tonne tolppa ainakaan uskalla ajaa, kun... Just totta kerta osumasta sitten lähtee. Ui, vauhti vaan kovenne! Nöy, miksei me enempää? Noni, nyt sitä sitten. Tietää mihinkä taas kuoli. Hyvä on musiikki. Pitäis olla hiljaa, kun tulis sitä. Tuossa se on. Ei jumalauta! Siis just tuo! Siis mahtu siitä, mut pakko oli ottaa osun. Hei, käänny nyt toisen suutta, kun tuolla mennee tuo yksi. Ai nyt se vaan pyörii näinpäin. Aha. Voisinko vaan ampua tonne taaksekin päin väliin? Niin. Ja tämä just... No onneksi selvis hengissä. Joo, ei oo sen enempää. Toi oli kinkkinen, kun toi ihan tuolla pohjassa, en mä päästä tonne. Oho. Menikö se wiki? Töps. Aa, jes, nyt on. Hei, mulla ei oo mitään skilliä. En saa valita mitään skilliä. Ei pistä. No. Mennä se näinkin. Toivottavasti. Ai. Ai niin, pitää muistuttaa, missä ne on ne siemenet. Lähtö tulee. Hölömmä, kun just väärin. Ui! Epilepsia varoitus. Ai! Se leikki. Joo, on nyt aika. Oi!
Onks kansossa sanoo jopa 2 gigi? Mettä se tulloo jo tuolta henkilöltä. Oi. Tässä me henkilö kehto jää veikkaamaan, että torjusko se jos tuosta tuohon jäisi ihmettelemään. Oi! Eikä tuotakaan varmaan torju. Jotenkin tuntuu, että ei oo ihan normi vihollinen enää. Oi miten lähellä että henkilöhän, kun mä yritin tuohon tosi osuman saanut, kun ei yllä heittää. Oho! Hui! Mä ennäsin tuon kasvisun. Ei! Ei oo paljosta kiinni, mutta ei oo kyllä kirpylläkään. Voi, me jättäis sen pallo, hei. Nyt se ainakin se kuulla tuppo. Voi. Lyönti etäisyydelle kun tuu. Oh no. Oh. Oi. Oh no. Hei. Hyvä. Hyvä pysty torjumaan. Ei jumala! Me ootin, että nyt tulee niitä bumerangeja, niin paskan marjat tulee! Hyvä. Huhhuh, yhtä asumaa vaaditaan. Ei! No se kuula. Kiitos. Lyönti etäisyys. Ei! Perhana! Oi. Oi! Ah, me ei luulet, että nyt tuli bumerangia, tai siis niitä teriä. Hyvä, ne joutaa siellä olla. Hei! Okei, ei ihan kuollu. Ei jumalista, kun miestä, että hetkinen, hei, nyt meni väärin. Ei! Ei jumalista, no sieltäpä tulla kuula. Hyvä, ja nyt! Please jää siihen lyönti etäisyvelle. Tällä on ihan kiinnittu. Ei perse, miksi mä kiirehdin? Oi. Oh. Oh no. Ai! Ootin jotenkin panosta, mutta no hei, mutta nyt on tuota täydet HP. No niin, hyvä, ensimmäinen osuma jo tuli. Hyvä. Hui. Kun tiedätte, että tämäkin on olemassa, niin helpottuu kummasti asiat. Oi, melkein juuri alla. Nyt tässä alussa on vielä joku järki tällä tän tekemisellä, mutta sitten se loppuu kahden, niin se tuo järjestys menee vähän poikki. Se on kuula. Ja sit tulee säde. Tähän vaiheeseen kerkki vielä ihan ok. Ja sitten kun se pikkusen nyt tähän mä en vähän tuolle, mutta sitten bumerangit. Sitten ne siemenet. Sitten nuolet. Hei, kun sittenkin tullu tieto. Ei. Nyt tullu. Nyt on kuula. Sitten tullu sänne. No mennään nyt vielä. Heitä vaan. Pyää. Fire in my laser. Ai. Iholle tullu.
On siellä. Oi! No ihan viesti, jos ollaan katsotaan kasvua. Wow! Kerkäs alta pois. Ja sitten. Sit alkaa taas tämä kakofoninen ossu. Hyvä. Ei näköjään vielä alkanut. Perse kyllä oli niinku... Hyvä, hyvä. Entä panoksia nyt sitten anna? RNG toimii oikein. No niin, hyvä. Kerkis kuitenkin. Ennen tuotakin kerkki tuu heittää vielä. Sitten kun se menee kahtian, niin... Se on kaiken... No niin. Ei, sitten tullu siemeniä. No vähän ihan päälle, että se siemen tullu. Tietysti. Oi jumala! Mikähän tässä tuli niin... Niin joo, sä ne. Posket ajoi pullolla. Saisko tuota semmosen terän, minkä sais kiinni? Hyvä. Sitten kun tän sais lähetetty johonkin vielä. Oi! Alemmas. Perse! Kyllä on niin noppe. On se vaan noppes. Ei oo paljon taas jäljellä. Vai! Saiskohan tuohon lyöty? En tiedä, kyllä se vaan näyttää semmoselle. Tässä ois voinut lyyvä. Tosi ei ois kyllä päässyt noita nuolia karkkun panoksen kanssa. Pystyn lentämään suu täynnä on! Ja? Se oli äkäinen lentä. Hei tähän kuul! No, mä kerin. Kuul. Dodge! Ei! On se nopee! Se saapi jo aavistaa, mihinkä se tullu. Oi! Ei! Turhia osumia. Ei. Näinkö jääpi? No seitsemän elämä on vielä niin luulis tänne läpi mennä. Oi, niin se sade! Sille niinku, mitähän se tuosta heittää? Oh, se sade! Hei, olisiko bumerangi? Oli bumerangi ja sitten on tämä. Ja nyt mihin se tulee? Ei! Ja alas heti vielä. You stupid! Tuohon jos heittäis. Mitkähän se os? Oi! Kukkuluurun enää ees! Oi jumalista, sehän noppasi! No äkäänen kameli, ootko sieltä? Yes, yes, hyvä, kannatti sieltä! Yes. Ai! Siinä oli Kirpy Superstar. Hyvin pitkälle oli siinä. The end. Milki vei Vissisille ja... Vissisille ja koko... Skirpi... Superstarille. Jaha. Tähänkö kuvaan se nyt päättyy? Eikö tässä ollut tämä enempää? Kun ei uskalla painaa mitään nappaa. Eipä onpa tässä vedin. Joo! Siinä se oli hyvin pitkälti. Siitä se vaan kovasti näytti. Tuo programmerin kuvaa hyvin meikäläistä, kun keksin sen, että tässähän on tämä, tai muistin, että tässähän on tämä torjuntanappi, niin just tuo sama kuva, mikä tuossa konehäärässä pikku hikipilot. Ai niin. Katoppas vaan. Tässähän olikin torjuntanappi vielä. Oi vitsi, mut kylläpä helpotti noita yhtiä. Siis sekin valas, mikä vastus on. Niin se kun ois pomppinut ja hyppinyt, niin sä ois voinut mennä läpi. Ois voinut
horjuminen päällä ollut siinä niinku loppuun asti. No ei siinä. Se on hänessä. Kaikki nää, mitä noita minipelejä oli. Ja... Niitä oli 4 noita eri osioita, tai 5, jos tottakai lasketaan vielä se kaivoksissa rampaaminen. Mikä Great Cave juttu, härveli. Tomomi Miami. Eiku Minami. Oi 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 oi. Sehän pitäis melkein ruveta torstaisaunan lämmityksessä. Ja alkaa kiittelemään seurasta kaikkia, jotka piipahditte, kaikki, jotka katselitte ihan loppuun asti, ja te kaikkein hurjimmat, jotka katselitte tämän tallenteen. Teille erityinen semmonen kuvitteellinen kultainen kunniamerkki, jonka voitte ripustaa rintaan. Joo, no 2 osassa päästiin tämä läpi. Se oli ihan hyvä. Aikkaan meni tai siis kokonaan striimi aikana on tässä tullut 2 tuntia 21 minuuttia. No kohta 22. Ihan hyvät ajat tuli. Alkaa tuo olla jo sitten. Ajattelin jo tuossa välissä, että pitääkö käydä... Marjokki on tähän peliin lyö. Ajattelin tuossa välissä, että pitääkö jo käydä saunassa lämpimään. Hyvinhän tämä meni ihan aikataulun. Vaikka ei varsinaisesti ole aikataulu, mutta... Hyvä, se olisi tämän vuorokauden puolella päästä saunaan. Joo, eipähän siinä. Minä kiitän seurasta ja... Mitä? There's more! Mitä? Eihän vielä voi lopettaa, jos tässä on vielä jotakin. Vai voiko? Katsotaan, mitä tässä on. Mutta mitä se on, more? Kun ei uskalla painaa mitään nappeja, kun vaan menee ohi suun. Vai onko siellä joku vielä joku ekstra peli? There's more. Ainakaan starttiin painamalla ei tapahdu mitään. Ei kun eipä se oo tuu keskitetty juttu hiikkunut. Hyvä testata nappeja, kun ei oo huomioitu sanapissa. Niin? Ai niin. The Arena, elikkä siis tämä on näihin minipeleihin luettavissa. Elikkä tässä pystyy käymään kaikkia näitä vastuksia, mitä tässä on tullut ja on käsitelty. Niin niitä voi käydä tässä erinäisinä haasteina tai sitten yksitellen ja sitten voi enduransena käydä. Elikkä siis kestävyysversiona, jos haluaa. Elikkä yhdellä maksimitomaatilla taittaa olla tää 2. En muista ihan tarkalle. Mutta siinäpä se on itse asiassa. Tää nyt oli vaan tämmönen ekstra... Siis tämä areena-homma, mikä tuossa on. Ei siinä! Siinä se oli pääpiirteissä. Tällä kertaa. Mutta ensi kerralla... on muutama vaihtoehto, joka mulla on mielessä. Kiitoksia Satras myös seurasta. Oli oikein mukava nähdä sinutkin täällä paikalla. Ja... Tervetuloa myös Satrasille takaisin striimaamiseen. On tosiaan ollut... Sulla on ollut niitä muuttohommia ja muita, niin mukava nähdä, että oot taas eksynyt eetteriin sinäkin. Joo, minäpä kiitän seurasta ja... Niin kuin jo edellä sanoin, kiitokset kaikille ja ne kunniamitalit jakaa tasan sitten niille... jotka katsoi tämän tallenteena. Minun puolesta oikein hyvää torstaille jatkoa ja... Pysykää hyvinvoivina ja mielekkäällä tuulella.